No niin, moi. Meinataan nyt jäädä tässä, kun 50 vuotta tullut tein huoltajahommia tehty, niin jäädä vähän niin kuin sivust katsojaksi. Ja tuossa nyt kun Jukuripeli on 9.3. niin se on näitä runkosarjan pelejä, niin se on viimeinen runkosarjan peli. Ja sitten mitä vielä noit muit pelejä tuossa tulee jälkeen, niin ne käydä läpi ja sitten jäädä katsomun puolelle. Joo, niin sit nähdään silloin runkosarjan viimeisessä pelissä. Jukuripelit 9.3. Ja sit jos Joel ei ottaa noit muit pelejä, tulee ne pelata. Ja sit lopetetaan nämä hommat.